Viettääkö sitten ikkunat kiinni ihan kaiken päivän? Joo, viettää. Mä tein semmonen sähköflexin nyt tossa. Joo, ei varmaan haittaa sekin. Meillä valmis. Kai meillä on. Joo, päiväkin. Ykkönen vai kakkonen? Kakkonen. Totta kai. Ai miten niin totta kai? No onko se muuta vaihtoehto? Voisit laittaa 4 vedossa. Kysypä. Kunhan mietin. Niin se kiertää ihan aika kauan. Niin. Ihan noin kautta, ei välttämättä tarvitse kiertää meidän. Anna arhoitetta vettä tuo taruun suoraan. Hyvä. Anna mennä. Siinä on hyvä linja. Virta lähti viemään. Niin lähti. Mä kelluttaa täällä. Ei kelluttaa. Ajan nyt saatana. Siinä mentiin sen kiven päälle. Kyllä. Olapa tullaan ihan tässä. Jatketaan pidemmälle vai? Kauemma. Arho, laita vaan kaassu. Laita vaan kaassu.